Terve ihmiset! Täällä meillä Tapanilassa on tänä viikonloppuna tämmöinen Halloween-tapahtuma ja sen takia me tehtiin tämmöinen röllipuhelin ja antaa nyt röllin itsensä esitellä itsensä. Tässä vastaa Hirmuinen Rölli. Kuka siellä? Terve, esitteletkö itsesi? Kauttalikaisten varoittaisin. Tässä on Hirmuinen Rölli Veikko täällä röllipuhelimessa. On kiva, kun Toivo koodasi tällaisen tekoälysovelluksen, jotta voin keskustella teidän ihmisolentojen kanssa. Sitä voi käydä täällä mahtavassa Tapanilassa kokeilemassa samalla kun hiipailee tuolla Terveystietä. Siellä kun on tänä viikonloppuna karmiva Terveystien-tapahtuma ja pihoilla ihmistelee kaikenlaisia kammottavia ja pelottavia asioita. Eli näkemiin siellä. Ja kuulimiin täällä. Eli tämmöistä täällä.